Morjens! Olen saapunut tänne luontoon, koska täällä on uskomattoman hieno äänimaailma. Pikkasen nyt joku ajelee tuossa välillä, mutta mitä sitten? Linnut laulavat ja joku ajelee 60 moottoripyörällä tuolla Kurun tiellä. Alun perin meikäläisen piti tehdä tänään jakso tekilasta, laadukkaammasta semmoisesta, mutta koska olen jo aikaa sitten täyttänyt 30, niin se antaa erilaisia vapauksia, kuten sen, että ketsupia voi laittaa ihan mihin tahansa ruokaan ja sitten juoma valintaa voi vaihtaa mielensä mukaan, jos sattuu esimerkiksi aurinko paistamaan ja tekee mieli olutta. Siispä tänään tuosta T-Market Lassen kilpailijasta K-Market Asuntilasta tarttui mukaan pari kesäolutta, Lahden kesä 2025 olut ja sitten Laitilan Kukko Summer Ale. Ajattelin, että se voisi kirvoittaa, koska kesäloma-aika on tässä juuri aluillaan ja vaikka vähän viileitä onkin tässä nyt tällä hetkellä, niin ei se kauaa kestä. Lähdetään tästä Kukosta. Nämä ovat nyt K-Market Asuntilan lämpöisiä eli kylmiä. Siellä oli kylmä kaappi. Ja 4,6% on tässä alkoholia. Maksoi viekoittelevasti 2,79 €. Semmonen sitruunainen, vähän simainen tuoksu. Raikas ja virkistävä lukee tuolla kyljessä. Mutta miten se makuu? T-Market Lassen kilpailijan lämpöisenä kaadetaan kurkkuun runsaasti. Noniin. Hyvän maltainen, sopiva humalointi. Katkeruutta on, mutta ei liiaksi. Ja sitruunainen humalointi selvästi tässä. Hyvin raikas, hyvin kesäinen tuote. Ja todella helposti juotava, miellyttävän makuinen. Entäs Lahti? Mitä Lahti sanoo? Tänä päivänä ei ole sitruksinen, ei ehkä kuulukaan, paitsi että piirteän sitruksinen täysmallas pintahiiva-olut. Täällä on Amarillo, Kashmir, Chinokkia, Loralia, Humalina. Maltainen, vähän makeahko tuoksu, mutta miten maku? Samat fraasit kaadetaan kurkkuun runsaasti. Noniin. Ei lainkaan niin sitruksinen kuin Kukko. Hyvän maltainen. Ehkä astetta kepeämpi humalointi tässä. Sanotaan, että täyteläisempi maku on semmoinen vähän semmoinen runsaampi. Mutta tämähän oli vehnäolut, jos nyt aivan oikein katsoin. No vitut ollut mikään vehnäolut, katsoin jotain muuta. Anteeksi, erehdyksen. Mutta pistetään lasiin. Vaalea on tämä tuote, kesään sopiva, kutsuu särpimään. Ja sitten otin nyt vehnäolut lasin, kun oli jotenkin aivan pälli. Aivan. Katselin Lahden sitä semmoista sitrusolutta, sehän oli vehnäolut, mutta päätinkin ottaa tämän Kukon, koska olin niin hurmoksessa. Paljon kirkkaampi, samea, hyvät vaahdot siinä, täällä oikein tuonne kutsuvat kuplat.
Ja pistetään nyt vielä näin päin nämä törkit, niin tiedetään. Ja täältä ensin lähdetään Kukon Summer Aleille. Tää on hyvä. Vähän simainen. Karamellimainen. Siinä on sellaista makuisuutta. Ja sitrusta ihan sillain hyvin. Toi muuten oli tää Lahden olut niin 3,25 €. Eli pikkasen kalliimpi kuin tää Kukko. Mitäs sitten tää Lahti? Kesäisiä. Tää on täyteläisempi kyllä, mutta kepeä silti, raikas, hyvän tahtoinen. Aika lailla ollaan kuitenkin samoilla makulinjoilla, kun tällä lailla maistellaan. Täytyy sanoa, että ei nyt ihan hirveästi, mutta kuitenkin. Kummatkin erittäin hyviä, raikkaita, mutta makuisia oluita. Pieksee pulkkioluet kyllä mennen tuli. Tässä prosentteja 5. Sieltäkin tulee pikkasen sellaista täyteläistä settiä. No niin, vedetään näin muoto. Kyyhkykin tuolla vetää niin saatarasti. Jotain morsiuskosinta laulua. Vehmanen. Ei. No itsenäinen. Noin. Lahti taputeltu. Ja vielä viimeiset kukot täältä. Noin. Ehkä Kukko vie voiton niin kuin tämmöisenä raikkaudessaan. Jos haluaa pikkasen täyteläisemmän, niin sitten Lahti. Hyviä settejä. Älkää möksyttäkö, jos pihlajasta jäi pihlajan silmut keräämättä, ettekä saaneet tehtyä amaretto-likööriä siitä, koska pihlajan silmulehdet maistuvat ihan karvasmantelille. Koettakaa ensi vuonna olla hököllä ja ajoissa uudestaan. Ensi vuonna ne taas puhkeavat silmuun, mutta nyt on jo ehkä liian myöhäistä. Kyllä perä yhteyttä. Oikein aurinkoista ja mukavaa perhana. No on nää kaljajutut aina tämmöisiä. Noniin, oikein aurinkoista ja mukavaa viikonloppua teille kaikille. Muistakaa olla kiltisti ja välittää toisista ja kertoa joku hyvä juttu lähipiirin ystäville ja tuttaville. Sanokaa vaikka kauniiksi tai komeaksi. Nähdään viikon päästä Tekilan merkeissä. Tämä on nyt sitten tämmöinen mainos. Ja katsotaan, että miten se uppoaa kitusiin. Nähdään. Hei hei!